Tervetuloa pitkästä aikaan mun kanavalle. Mä oon laululintu Kukutin Muronen ja tästä on tosissaan jo tosi pitkä aika siitä, kun viimeksi olen tehnyt tulkintaa tälle kanavalle. Ja tänään ajattelin tehdä sellaiset kanavoinnit teille, että minkälaisen viestin tarvitset juuri tähän hetkeen. Että viesti sinulle juuri nyt tähän hetkeen. Ja mä oon nyt jo etukäteen sekoittanut ja ottanut kortit tuohon valmiiksi, niin valitse sun omalla intuitiolla sua eniten kutsuva kortti. Ja ota sitten tuolta plus muuta kohdasta auki ja valitse sieltä se aikaleima, joka käsittelee kyseistä korttia. Eli mä aloitan täältä vasemmalta. Tää on 1, 2 ja 3. Ja jos intuitio kutsuu, niin voit valita myös useamman. Aloitetaan tästä ensimmäisestä kortista. Hyvä onni. Kutsu magia sisään. Ihan ensimmäiseksi mulla kiinnittyi huomio tuohon apua hävisi nimi. Mikä kukka tää oli? Se ei ole Iiris, vaan se on kasvaa vesialueilla. Voi että, mikä ihme ton nimi on? No, ehkä se kohta tulee. Mutta se tuli niin kuin mieleen, että siitä kannattaa tutkia netistä, että mikä sen merkitys on. Että se nousi mulle tuolta ensimmäisenä symbolina esiin. Jos se kutsuu sinua, niin tarkista netistä sen symbolinen merkitys. Varmaan kohta tulee sen nimi, kun me nyt lakkaan väkisin miettimästä, että mitä se tarkoittaa. Mulle nousee tästä kortista, että sä tavallaan oot nyt tällä hetkellä siinä kohdassa, että sä oot jo portaiden alussa kohti sun korkeamman itsen luokse. Nämä sateenkaaren värit kuvastaa mulle sitä, että sä olet päässyt jyvälle siitä jostain syvimmästä asiasta, mikä sua on haastanut pitkän aikaa. Ja sä oot tavallaan saanut parannuksen avaimet käsin. Jos tuo symboli kiinnostaa, niin tuo käärmesauva kannattaa myös tutkia tarkemmin, sen symbolinen merkitys. Täällä on paljon noita perhosia ja mulle tulee niistä tavallaan mielikuva siitä, että sulla on koko sun sukulinjat, esivanhemmat sun takana, jotta se nousisit nämä portaat pitkin ylös asti kohti sitä tavoitetta, mihin sun on tarkoitus mennä. Nämä sun valon siivet täällä selässä alkaa saamaan väriä, ne on ehkä ollut aiemmin harmaat. Jotenkin tulee sellainen mielikuva, että tämä niin väistyy tämmöinen harmaampi elämä, missä sä oot elänyt. Ei ole ehkä niin kuin ollut selkeää suuntaa tai mitä haluaisi tehdä, mutta nyt väri alkaa koskettaa kaikkeen sinussa, noihin sun siipiin, sun vaatteisiin. Ja tuosta sauvasta tuntuu, että siitä oikein nousee niin kuin tuli, että se on vähän niin kuin tarotkorttien sauvojen tulielementti. Niin se alkaa pikkuhiljaa roihuamaan. Melkein tulee olympiakilpailujen se, millä kuljetetaan sitä olympiatulta seuraavaan olympiapaikkaan, niin se vaan odottaa nyt sitä paikkaa, mihin siellä pääset tuolla sauvalla sytyttämään sen suuremman tulen. Et jotenkin sä oot nyt tosi lähellä sun intohimon ja sisäisten toiveiden äärellä. Et sä oot tehnyt ihan valtavasti töitä, sulla on ollut sun esivanhemmat sun tukena tukemassa tätä prosessia, että siellä pääset tähän pisteeseen. Et nyt on vielä sellainen pieni, missä ei kannata nyt alkaa luovuttamaan, että siellä saat otettua nämä askeleet ylös asti ja yhdentyä sen korkeamman
minän kanssa, jotta se pystyy tavallaan virtauttaa sen kaiken tähän maailmaan. Palaan tuohon kukkaseen vielä, kurjemiekka, sieltä se tuli. Jostain syystä myös suopursu mulla tuli koko ajan mieleen. Tiedän todellakin, että ei ole suopursu, mutta jostain syystä suopursu tuli myös niin kuin ajatuksena mieleen, että se, kelle se resonoi, niin se voi olla vahvistus siitä, että tämä viesti on just sulle, tai sitten siinä suopursussa on joku kansanperinteen tai luonnonmagian kautta joku yhteys sulle, niin tarkista se vielä, mitä se sulle merkitsee. Nouseeko tästä mitään muuta? Jotenkin tämä linna täällä taustalla, en tiedä näkyykö se, niin siitä ehkä tulee niin kuin mieleen jopa entiset elämät. Että se harmaus tavallaan, ne entisten elämänkin vaikutukset voi olla, että ne on väistymässä nyt. Tai sitten toinen, mikä tulee tästä niin kuin mieleen, voi olla sitten se, että kun pääsee yhteyteen siihen korkeamman minän kanssa, niin tavallaan ne unelmat ja haaveet, mitä on rakentanut, niin ne yhtyy tähän väriin. Ne saa värit ja ne niin kuin muodostuu todeksi, että ne ei ole enää pelkkiä ajatuksia ja haaveita, vaan ne konkretisoituu ja maadottuu tähän maailmaan. Oot siis hyvässä vaiheessa, hyvässä prosessissa, älä luovuta vielä, vaan jatka loppuun asti, että toi väri valaisee koko sun maailman. Kiitos, kiitos, kiitos. Sitten kortti numero 2. Näkyykö sinne? Vompatin henki. Ole kotona. Tai tule kotiin. Mulla tulee tästä vompatista mieleen, mä en ihan varma asusteleeko ne missään koloissa. Australiassahan näitä vompatteja taitaa olla. Mutta tämä vihreä suoja tai tällainen kehä, minkä tämän vompatin ympärillä on, että sun on nyt ehkä aika vähän tutustua itseesi. Tai jotenkin tämä vompatti on hyvin sellainen keskittyneen olo, että hän keskittyy niin kuin tutkailemaan sisintään. Et joko sulla on niin kuin tarkoitus olla nyt vähän niin kuin omissa oloissaan, omassa kuplassaan ja tutkiskella sitä, mitä sun maailmaan kuuluu, mitä siellä on tällä hetkellä. Ja löytää se koti sieltä omasta itsestä sisältä. Voi olla myös tarvetta vähän tavallaan sulkea niin kuin ulkomaailmaa ulkopuolelle. Jonkinlaista parannusta. Toi vihreä smaragdikin tuolla korussa tuossa vompatin pään päällä kertoo siitä, että sen kun on aika parantaa sitä omaa energiakenttää. Puhdistaa niin kuin negatiivisista ajatuksista ja uskomuksista. Että on ehkä jopa tulee semmoinen, että tämä on niin uupuneen näköinen tietyllä tavalla tämä vompatti, että kantaa selkeästi mukanaan jotain sellaista, mikä ei kuulu hänelle tai mikä estää näkemästä selkeästi asioita. Joo. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja sitten kortti numero 3. Mitä sun tarvitsee tietää tähän hetkeen? Kevät.
Näe siementesi kasvavan. Minä jäin miettimään violettia kukkaa. Mulla tuli siitä mieleen laventeli. En tiedä yhtään onko se laventeli, mutta laventeli jostain syystä nousi nyt mieleen. Ehkä se kuvastaa sitä, miksi se tuli mulle mieleen, on just se, että kun täällä lukee, että näe siementesi kasvavan. Et nyt on se hetki, jolloin annetaan se kasvurauha. Ei lähdetä hätäilemään ja hötkyilemään. Ja laventelihan merkitsee, tai se on hyvä vaikka aromaterapiassa just nimenomaan siihen mielen rauhoittamiseen ja tasapainottamiseen. Et nyt on ehkä aika pysyä tässä hetkessä eikä lähteä hötkyilemään jäniksen lailla, vaikka oot innostavia siemeniä jo kylvänyt ja tiedät, että on tulossa jotain upeata, niin ehkä kuitenkin sillä tavalla malttaa, ettei lähde liikaa hötkyilee, vaan antaa itselleen rauhaa vaikka niiden ajatusten ja unelmien niin kuin laskeutua ja sitä kautta niin kuin löytää sitten rauhassa ja ajan kanssa niitä keinoja, millä tukee sitä, mitä on luomassa. Mutta ne siemenet on jo kylvätty ja sä voit nyt rauhassa katsoa ja seurailla, kuinka ne siemenet alkaa niin kuin nousemaan ja kasvamaan. Et kun uusi kasvi lähtee nousemaan, niin se niin kuin alkuun saattaa näyttää hyvin hennolta. Jos siinä vaiheessa siihen puuttuu liian äkäisee, niin mitä todennäköisemmin se taimi kuolee. Et hyvin sellaista rauhallista, herkkää, tietoista tekemistä ja toimimista, ympäristön havainnointia. Et nauti siitä, anna itselle lupa myös seurata sitä, että miten se sun kasvu tai se sun työ, mitä sä oot tehnyt, niin alkaa kantaa hedelmää. Toivottavasti mä en hirveästi nyt tuohon ääneen vaikuttanut. Mä huomasin, että mä taputtelin tuota mikrofonia tuossa samalla. Pyydän anteeksi, jos se tulee kovia iskuja korville, jos sulla on kuulokkeet tai jotain. Ei ollut tarkoitus, mutta kesti vähän aikaa tajuta itse. Joo. Uskalla olla rauhassa ja seurata ja tutkailla, mitä sun tehty työ saa vaikutusta aikaan sun ympärillä. Ja jonka jälkeen sit pääsee nauttimaan siitä sadosta ja värikkäästä väriloistosta. Kiitos, kiitos, kiitos. Jos nämä kanavoinnit tuntuu siltä, että niistä on sulle hyötyä ja näistä voisi olla jollekin toiselle hyötyä, niin näitä saa jakaa eteenpäin. Ja jos sinusta tuntuu siltä, niin tykkää videosta, ne auttaa tekoälyä jakamaan näitä videoita muillekin. Tavoittaa ehkä sitten paremmin niitä ihmisiä, joille näistä viesteistä on hyötyä tai apua just tähän hetkeen. Kiitos tästä ja nähdään taas seuraavissa videoissa. Kiitti, moi!